Joo, tuossa on tota kotisivuun tehty taas vähän lisää, otettu lisää valokuvia ja lisävalokuvia ja muutama linkki tai video. Tässä tää ilta on mennyt. Just tuli pelattua kaverin kanssa Battlefield 3 ja sitten tuli käyty Kirppis. Lähti matkaan vähän nestesaippua, pari boksia. Sitten Mikan muksuille pari leffaa VHS. Sitten itselle muutama leffa, swatti, DVD, Frequency, VHS ja Lancelotti. Ja näihin tunnelmiin täältä.